Pumppumiehen töipäivä. Tänään matka käy kohti Merikaartoa Pohjanmaalla. Modulo rakensi uuden hienon päiväkodin ja meillähän oli kunnia saada asentaa sinne ilmalämpöpumpun jäähdytyslaitteet ja valikoituu sitten Mitsubishi jäähäreiksi sinne, niin sellainen multisplit-järjestelmä, eli 13 sisäyksikköä monessa eri huoneessa ja 4 ulkoyksikköä sitten siellä. Ja asentaja on saanut työn valmiiksi, eli käydäänpäs katsoa, että minkä näköistä työn jälkeä siellä on Ecobestiltä.